Niin, nyt taas testaillaan ampumista. Tässä kattoo mihin ammuttiin. Meni tohon. Meni pikkusen tonne vinoon, niin sitä pitää sitten ajaa. Otetaan sitä rajusti noin päin. Taas uusi laukaus. Yksi laukaus. Toinen laukaus. Kolmas. Viis. Ei kun se oli neljäs, se tulee viides. No niin, käydään kattoo. Viisi laukausta ja mennyt ihan metsikköön ne laukaukset. Yhtään taulussa vielä ei ole, mutta kyllä ne kohta tauluun menee sitten, kun saadaan säädettyä tää ase kuntoon, niin saadaan uppuamaan tauluunkin. Laukausuja sitten. Katsotaas nyt, mihin tää nyt laukaisu lähtee. Niin se meni. Ihan huitula, sanonko minne. Tämmöstä räiskintää tällä kertaa ja jatketaan täältä. Kansainvälinen ilmakkotaulu.
Joo. Se olisi iltapäivää vaan. Joo, tässä ei mihinkään muuhun ammuskella kuin kansainväliseen ilmakiväritauluun 10 metriä. Siinä on 3-5 taulua ja niihin vain täällä vain räiskitään tämmöisiin kansainvälisiin ammuntatauluihin, virallisiin siis. Kanom, eli kamo. Joo, tällaista täällä ja tällaista ammuskelua tällä kertaa ja ei muuta kuin näihin kuvien, näihin tunnelmiin täältä tähän. Thank you.